Hei, olen Laura Mäkilä ja opiskelen kauneudenhoitoalalla kosmetologiksi Forssan ammatti-instituutissa ensimmäistä vuotta. Hain tälle alalle ihan omasta mielenkiinnosta alaa kohtaan sekä sitten ystävien ja perheen kannustuksesta. Koulutuksessa kaikista mielenkiintoisinta on se, että tämä on hirveän monipuolinen ala. Tähän asti opituista asioista ollaan käyty nyt käsihoitoa, jalkahoitoa ja tämmöisiä muita kauneudenhoitoalan tehtäviä. Tälle alalle hakeutuessa ja tällä alalla oltaessa ominaisuuksia, mitä mun mielestä henkilöllä pitäisi olla, on asiakaslähtöisyys, asiakaspalvelutaidot sekä sit todellinen mielenkiinto tätä alaa kohtaan ja että on suhteellisen nopea oppimaan. Eli meillä on täällä koulussa oppilashoitola, mikä on ihan samanlainen yritys kuin muutkin kauneushoitolat, mutta me opiskelijat työskennellään siellä. Ja meillä on ihan normaalit kauneudenhoitoalan yrityksen palvelut käytössä, mihin asiakkaat sitten voi varata aikoja. Työssäoppiminen meillä tapahtuu ensimmäisenä vuonna ihan tässä meidän oppilashoitolassa ja toisena vuonna lähdetään sitten tonne kentälle eri kauneudenhoitoalayrityksiin ja voi myös lähteä vaikka taksifriihin laivalle. Mulla on suunnitelma sen jälkeen, kun on valmistunut, että pistän oman yrityksen pystyyn. Se on ainakin haave ja toive. Teemme myös opintomatkoja. Tällä hetkellä teimme viime syksynä opintomatkan kauneudenhoitoalan messuille, jotka on tarkoitettu ainoastaan ammattilaisille. Eniten suosittelisin tätä koulutusta henkilöille, joilla on todellinen mielenkiinto tätä alaa kohtaan ja tykkäävät ihmisistä todella paljon sekä sitten ovat tosi motivoituneita.